on se minun uusi moponi. Mä oon tarttenut uutta pyörää ja tää on se uusi pyörä. Joten mä ajattelin testata sitä vähän, paitsi että en ajatellut. Ja. Elikkä sitä mun kaveramies tässä kameran toisella puolella voisi ottaa videota, kun mä käyn kiertelemässä tätä mun koulun pihaa tässä ympäri. En tiedä. Joten mä lähden nyt pyöräilemään tällä uudella V8-moottoripyörällä. Nähdään kati. Ja morjesta me taas täällä tullaan tästä pieneltä hupiajelulta. Ja todella hyvä kolmivaihteinen pyörä, toimii hyvin. Ja ei kai tässä sitten mitään muuta. Ja ei oo tullut videoita vähän aikaa. Ja niin. Mitäs mä nyt sanoisin? No, kai täytyy lopettaa. No, tää video oli tässä. Ja me nähdään sit varmaan ensi videon parissa. Joten se ois moikka!